ja tervetuloa jälleen kerran tänne Smarksidin äänealolle. Tänään olisi vuorossa jälkipyykki narua aiheena FCF Wrestlingin jotakuinkin vuosittainen Ropecon Show 12 kertaa kuulemma tuolla nörttien vuoden suurtapahtumassa jälleen paikan päällä tuolla messukeskuksessa, mutta myös linjojen välityksellä ihan live-streamattuna YouTubessa, jos jonkun ei paikan päällä ollut, niin se voi sieltä jälkilähetyksenä vielä kurkkailla, mutta ennen kuin sukelletaan tarkemmin tapahtuman antiin, niin kurkataan ketä täällä on paikalla. Vähemmän yllättäen allekirjoittanut Semi, mutta myös FCF-erityisasiantuntijamme Eetu, kokenut konikävijä jopa tänäkin vuonna menossa mukana. Olitko tänä vuonna järkkäämässä jotain ohjelmaakin siellä? Joo, tuossa lauantaina sellaista lainausmerkeissä korttipeliä, kun Flip 7 demottelin. Siinä sellainen toistakymmentä tyyppiä kävi pöydän ääressä kokeilemassa ja illalla tuli yksi niistä vielä vastaan käytäville ja sanoi, että oli heti mennyt molemmat versiot ostamaan myyntipaikalta, että voi sanoa ohjelmanumeron olleen sukseen. Noniin. Ja sitten vielä Digimon korttipeliä vetelin turnauksen tuossa sunnuntai puhteena. Niillä ansaittiin viikonloppulippu ilmaiseksi tapahtumaan, niin se on se paras motivaatio näiden järkkäilyyn. Näinpä. Ei vaan. Oliko Digimon turnauksessa paljon porukkaa mukana? 16 pelaajaa, että ihan hyvin saatiin porukkaa paikalle. Noniin. Hienoa. Se on aina hyvä kuulla, että ei ole pelkkiä MTG ja Pokemon-valaita paikalla, vaan muullekin korttipeleille riittää sijaa. Itse en ole vielä keksinyt tarpeeksi hyvää ideaa, millä koniohjelmaa järkätä, enkä toki ole myöskään semmoinen persona, joka on siellä promottamassa. No niin, tulkaapa demoamaan, vittu, en mä tiedä, gängiä tai jotain vastaavaa. Niin ei siinä tarvitse olla. Mäkin istuin siinä pöydän ääressä ja sitten siihen ilmestyi ihmisiä. Kyllä ne konikävijät osaa sieltä etsiä sen, mikä niitä kiinnostaa. Niin helppoa se on. No, ehkä joku vuosi minäkin lähden ilmaisten lippujen perään, mutta tällä kertaa olin vielä maksullisena asiakkaana ja siihen tietysti kuului perjantai-illan perinteinen FCF-show. Tässä on FCF ollut kovinkin kiireinen kesä, että on ollut mitä Helsingin päivän tapahtumaa, Pride-tapahtumaa, Hangon vierailua, ja sitten musta tuntuu, että mä unohdan vielä jonkun tämän Ropeconin lisäksi, mutta paljon on ollut pöhinää ja ovat kai tuonne Helsingin Metal-festivaalille menossa vielä, mutta me ollaan oltu semmoisia kesähessuja, että meillä taisi molemmilla olla kesän ensimmäinen FCF-show nyt Omegan jälkeen. Joo, ei jotenkin nyt on aikataulut huonosti osunut niihin, että ei ole päässyt paikalle ja se vähän harmittelee, mutta jospa sitä taas sitten kun syksy tulee ja kesähullinat loppuu, niin ehtisi taas lihamattoa tai sitten tämä mainitsematta oli tuossa jopa viikko ennen Ropeconia. Niin. Sehän se oli. Luulisin, että se olisi mikä ollut päällimmäisenä mielessä, koska illanistuja, jossa lauantaina olin, niin kaveri mainitsi, että oli tullut tämän lihaa mattoon tapahtumaan vastaan, että ei ollut toki itse paikalle päästy, mutta metallimiehenä oli kyllä ihan nostattanut kiinnostuksen taas, mutta se on kaamaiseva tahti kyllä FCF:llä, mutta hienoa, että kysyntää ja intoa on kyllä riittänyt, mutta Ropecon tuttua settiä. Ilta avattiin joukkueottelulla, kun Reimin ja Taigan energinen kaksikko kohtasi Salmon Streetin, Sysmän Sigma Suden tietysti sekä sitten Polar Pekon. Mitäs ja openerista käteen? Päällimmäisenä jäi ehkä käteen se ärsytys, että mitä nyt on aikaisemminkin avauduttu äänialoille, että toi Reimin jama tällä hetkellä, että veti kovan singles feudin Streetin kanssa, selvisi siitä voittajana ja siitä oli palkintona sitten paikka alakortin joppelina tekemässä Taigan kanssa, niin se vähän harmistuttaa, mutta mystisiä ovat puukkaajien tiet niin sanotusti, niin eipä sille mitään voi. Mutta ei siinä Street saa reaktioa
varmaan sellaista kun pitikin ainakin vierestä kuulu ultimaattisia myötiksi ja Sigma-sudelle. Ja, Pekkokin erittäin näyttävä tapaus toki tatuointeineen, niin kuului kyllä yleisestä reaktiota niin kuin pitääkin. Mutta se oli ihan pätevä openeri. Hyvin veti kaikki. Nähtiin jopa kehän ulkopuolelle hyppyjä, jotka vähän jännitti, mutta hyvin niistäkin selviydyttiin. Se tuntuu rosteri ottavaa aina Ropeconissa isosta lattiatilasta ilon irtikko. Tuntuu, että melkein jokaisessa matsissa lähdettiin hyppelemään kehän ulkopuolelle tavalla tai toisella. Mutta, kyllä. Itsekin ihan tykkäsin openerista, että Street on aikaisemminkin mainittu, ei tule yllätyksenä, huomattavasti parempi hiilinä, myös kehätyöskentelijänä, ja vaikka Saastamoalan Sigma-susi on toki hieman myötähäpeällinen kimmikki noin muuten, että kyllä siellä minunkin nurkassani naureskeltiin tilanteelle, nimittäin toisin kuin normaalisti, jos olemme yhdessä smarkkinurkkauksessa, niin nyt ilkeämieliset nörttikaverini bongasivat kehän laidalta 4 tyhjää paikkaa, kun saapuimme sisään ja vetivät minut sinne puolipakolla, joten jäipä normismarkkien kanssa huutelu shown aikana sikseen, mutta näiden pettymys. Sovitaan, että tämä on virallinen selitys. Oikeasti sä et vaan tykkää meistä enää. No, se mitä showpaini sisäpiiri vitseltä onnistui säästymään, niin sen verran sitten sai sitä kuuluisaa jotakuinkin ummikko näkökulmaa sitten tähän showhun, kun siinä oli muutama tyyppi ensimmäistä kertaa livepainia katsomassa, toinen oli aikanaan 2000-luvun alussa jotain Ravia ja SmackDownia ja Sub-TVltä, ja sitten kolmas tyyppi oli aikanaan Ropeconissa nähnyt ensimmäistä kertaa showpainia, julistanut Mikko Maestron uudeksi idolikseen, eikä ollut sen jälkeen koskaan enää käynyt FCF:n tapahtumassa edes Ropeconissa, niin nyt saatiin. Tässä voi olla joku syy-seuraussuhde. No, saatiin kumminkin mies raahattua sisään, ja kaikki tykkäsivät ihan kokonaisuudessaan, mutta kumminkin Sigma-susi herätteli naureskelua myös siellä, mutta itse painillisesti Pekko myös vakuuttava. Taikasta tykkäsin kanssa tässä ottelussa, että olihan tässäkin niinku kohtalona ottaa lähinnä pataan, mutta myöskin tämä comebackit ja muutamat räväyttämät liikkeet olivat ihan nättejä, mutta lopultahan Taikahan joutui selätyksen syömään tuon Pekon Gutbusterin jälkeen, jolla joku pakkasteemainen nimitys varmasti myös onkin, mutta ei kai siinä. Onko muita kommentteja vai siirrytäänkö peukkuihin? Mennään peukkuihin. Mä heitän peukun ylöspäin tälle. Oli ihan ok openeri. Joo. Mullakin menee peukalo ylöspäin. Viihdyin näin yksiselitteisesti. Myös iso Ropecon yleisö ja äänekäs Ropecon yleisö on aina omiaan nostattamaan tunnelmaa tässäkin tapauksessa. Seuraavaksi sitten kehään kutsuttiin Hemppa, joka villitsi yleisöä pelkällä magneettisella lavakarismallaan ja kertomalla, että nyt on kaikki statsit aivan tapissa, mutta silti jokainen ottelu uralla tähän mennessä hävitty, joten lähettäkää väkkäriltä kuka tahansa haastamaan, kunhan se on mahdollisimman pieni, heikko ja helppo voittaa. Haasteeseen hän vastasi luonnollisesti Septimus, joka on hirveässä voittoputkessa suorastaan. Joten mitä jäi tästä käteen? No, se on näköjään yleisö, kun syö käytännössä Hempan kädestä, niin tälläkin kertaa hyvä promottelu siinä alkuun. Ja no, sittenhän tämä meni niin kuin olettaa saattaa. Ei tämä nyt aivan täys kuossi ollut, mutta kyllähän tämä vahvaa Septimuksen hallinta oli, mutta Hemppa sai sieltä niin muutamia pikkuhetkiä, niin ihan hyvää meininkiä. Hempasta on tullut aivan loistava promottaja, siitä tykkään kyllä. Ehkä tästä häviöputkikuviostakin jossain kohtaa päästään, niin lisää ehkä sitten vähän mahdollisuuksia myös kehittää hahmoa eteenpäin siitä.
Mm. Olisi aivan mahtavaa, jos Hempan tappioputkea seuraa tasapeliputki. Hänestä tulee tasapeliekspertti. Nyt varovasti näiden ideoiden kanssa. ei huolta. Jos joku hullu FCF:stä tätä kuuntelee, näitä jaksoja kuuntelee, niin toivottavasti tässä vaiheessa tietää, että minun ideani ovat pääsääntöisesti huonoja. Mutta joo, ottelu aika perinteinen lähestulkoon kössitys, että kyllähän siinä Hemppa nyt jotain iskuja sai perille, mutta aika lailla oli tässä vaan heittopussin asemassa. Ei tässä nyt niin kuin painellisesti ihan hirveästi mitään esitelty, mutta saipahan yleisö reagoida, kun Hemppa lähestulkoon sai aivolukon kiinni ennen tuota Olympic Slamia, jolla Septimus sitten tämän ottelun päätti. Sivuhuomiona näistä nörttikavereista 2-3 hyvätti shown päätettyä, että Septimus ja Inquisitor kokonaisuudessaan oli koko shown vakuuttavin ilmestys ihan vaan noin presentaationsa puolesta tällaisena kokonaispakettina. En ole ehtinyt pitää heille vielä varvaslukkoilun lyhyttä oppimäärää luentona, mutta näin sieltä suunnasta. Mutta heräsikö tästä lisää kommentteja vai mennäänkö pikaisesti peukaloihin? Mennään vaan peukalo ylöspäin tällekin. Tämä oli hemppaskuassi tai hemppamatsi, miten se nyt haluaa muotoillakaan. Mutta promo oli hyvä alkuun, niin sen mitalla ylöspäin. Ja Septimus on vakuuttava. Tai siis Septimusta on mukava nähdä nykyään, kun vetää hyvin vakuuttavasti sen oman roolinsa. Joo. Mä taidan jämähtää vaan välipeukkuun, että ei tämä nyt suurten kössitysten tasolle oikeastaan yllä, että yleensä oli silleen toki kuumana, mutta ei ihan hirveästi omaa viisarina ja sen positiivisen puolelle asti onnistunut tässä sykäyttämään. Seuraavaksi taidettiin kutsua kehään sitten Ragnar Rosendahl sekä Jake Luupää, jotka nopeasti promottelivat, että joo, ensimmäistä kertaa nyt joukkueena yhdessä ollaan täällä Ropeconissa ja juhlistetaan sitä vaikka sillä tavalla, että haastetaan noista FCF:n joukkueen mestaruudesta. No, sehän tarkoittaa sitä, että rähinäryhmä Cobra Kovanen ja Raivo Romppainen summonoitiin paikalle. Cobra Kovanen esitteli itsensä yleisölle sanoilla, mun nimi on Turpa kiinni, mutta siitä onnistui nopeasti toipumaan. Kaksikko sanoi, että he eivät pelkää näitä haastajia, vaan ja ainoastaan Romppaisen mutsia, mutta eivät ihan noin vaan antele näitä joukkueen mestaruusotteluita ihan kelle tahansa. No, rähinäryhmän villi, tuore kolmas jäsen, ei oikeasti, valioyksilö Vincenzo hyökkäsi tässä vaiheessa sitten Babyfaceen kimppuun, 3-2 vastaan hyökyttiin hetken aikaa, kunnes Juhana King Kong Karhula saapui hätiin, ajoi hiilit pakosalle ja haastoi kolmikon sitten illan päätteeksi triosotteluun, jossa sitten siitä lisää myöhemmin. Perinteinen Ropekon segmentti, jossa se tapataan pääottelu tavalla tai toisella. Onko tähän Eetu jotain lisättävää? No joo, perinteinen segmentti. Mun mielestä on ihan ok, niin tulee tavallaan tämäkin puoli sitten lajista esiin, kun tuollakin varmasti taas paljon ensikertalaisia oli paikalla. Itse vähän harmittaa se, että ei kumpaakaan mestaruutta nyt puolustettu konissa, että sekin kuitenkin on se mestaruuksien puolustaminen sen verran iso osa kuitenkin koko hommaa, niin harmillista, jos mestaruusotteluita ei nähdä, plus itse vieläkin fantasioin siitä, että joku mestaruus joskus vaihtaisi Ropeconissa omistajaa, koska se on kuitenkin aina ylivoimaisesti vuoden isoin yleisö, niin siitä ei niin kuin jää kyllä kiinni, että olisi liian pieni tapahtuma niin sanotusti siihen mestaruusvaiheukseen välttämättä. Ehkä se sijoittuminen tälleen kauden väliin on ehkä se niin kuin ratkaisevempi tekijä tässä, että Omegassa nyt tupataan niin kuin joko kruuna
aika usein kruunaamaan vähintäänkin jomasta kummasta vyöstä uusi mestari. Ja sitten ehkä ei haluta sillä tavalla, että niin kuin kausien välissä lähdetään sitä niin kuin vaihtamaan tälleen. No kyllä Ropekon show aika tiukasti FCF:n kanoniin kuuluu, vaikka ei ihan hirveästi mitään juoniprogressiota näissä tapahtumissa nähdäkään, mutta se niin, totta kai, mutta sen takia se olisikin päräyttävää, jos se tapahtuisi joskus. Niin Kyllä. Joku ajatus ehkä oli vielä, mutta se ehti kadota mielestä. Niin, kyllähän tässä on harmillisesti nyt ei Ropekonissa ole nähty mestaruuspuolustuksia, mutta tuossa nopeita tuloskouttaussa tekemällä, niin Karhula on aika aktiivisesti päämestaruutta puolustanut näissä mainituissa kesän muissa tapahtumissa, että ainakin nimenomaan tuolla Hangossa ja Helsinki-päivänä ja tuolla Pride-festareilla vielä, niin 3 puolustusta jo sieltä napannut tililleen ennen seuraavan kauden alkua, että vyö lähtee nopeasti syksyllä pois ilmeisesti, että ei kai. Mutta onko segmentistä lisää sanottavaa vai siirrytäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Joo. Seuraavaksi sitten promottiin lyhyesti mestaruusottelu lautapeliä, joka lanseerattiin, oliko toissa vuonna Ropeconissa. Joo, kyllä. Ja infottiin, että oltiin saatu, onko se nyt 20 000 euroa pelin myyntien avulla saatua rahaa Mieli ry:lle, eli mielenterveysyhdistykselle, niin sille pienet, ja kerrottiin myös, että Ropeconin ajan vielä kyseistä lautapeliä tarjolla alennushintaan merch-standilta, ja olisiko ollut sitten vielä myyntisalin puolelta, mutta sehän oli vaan esisoittoa sille, että seuraavaksi saatiin kehään SAN sekä Shemeikka yksilöottelemaan, tai no yksilöottelu sen ilmeisesti piti olla, mutta SAN tarttui mikkiin ja haastoi Shemeikan sitten no DQ-otteluun, kun oltiin kaikki muut ottelutyypit käyty jo kuulemma jo aikaisemmissa kohtamissa lävitse. Shemeikka tähän haasteeseen tarttui, vaikka epäilikin SANillä olevan S-hiassaan. No, kyseinen S olikin sitten jakoavain, jolla sitten ottelu pikaisesti starttailtiinkin, mutta mitäs Eetu jäi käteen tästä mähinästä? Tämä oli oikein mainio mähinä. Oli oma illan suosikkiottelu ja vähän tässä nyt ehkä mieltä paino se, että olin juuri ennen tapahtuman alkuun kuullut huhua, että tässä on niin viimeinen ottelu toistaiseksi, niin vähän sillä silmällä sitä ehkä myös seurasi siinä sitten. Mutta oikein hyvä matsi. Monipuolisesti nähtiin erilaisia aseita ja spotteja ja näin päin pois. Kyllä, jonkun ottelun oli otettava klassinen, käytetään nyt jotain tapahtumaan kuuluvaa rekvisiittaa aseena, niin tämähän oli sitten se ottelu. Noin muuten, niin hitto vie pirun viihdyttävä HC-mähinä, mullekin ehdottomasti illan ykkösottelu, sen verta kovaa bumppia Shemeikka ja SAN tässä molemmat ottivat eikä no vaikka klassiset tuolit, pöytä ja tikapuut nähtiin, niin myöskin sitten vähän sitä erikoisempaa, no mestaruusottelu, lautapeli, Poloinen joutui käytöksi suoraan Shemeikan kuuppaan siinä, ja sitten sen jälkeen kaivettiin nopat esiin kehän alta, ja vaikka onneksi siellä ei pelkkiä D4 oltu, niin kyllä se oli silti illan spotti, kun SAN söi voimapommin suoraan tämän noppapinon ja joidenkin olettavasti miniatyyri näiden kehikoiden päälle. Siitä seurasi koko illan suosikkihetkeni, kun tuomarina toiminut tuomari Riku ottaa kouraansa kasan niitä noppia ja kysyy SANilta vilpittömästi, mitä vittua. Mutta luonnollisesti
myös pöytä oli lennätetty paikalle suoraan Japanista, ja sehän tarkoitti, että sehän ei tietenkään mennyt rikki ottelun päättävässä spotissa, jossa Shemekka hyppää tikapuilta elbow dropilla SANin päälle. Mitä jos minä sanon vaan San? Siitä ei kukaan helvetti loukkaan, vaikka en käy tätä lyhennetermistöä suoraan Sanin päälle. Ja tällä sitten voittaa ottanut, kun San sieltä pöydältä alas köllähtää näin. Joo, kyllä se hitto kikautteja oli vaikka millä mitalla. Kerkesin sanoa siinä vieruskaverille, että hittovi, että kaverit nousee ylös kaikesta, että jälkeen on varmaan intermission sitten tähän väliin. Väliaika tähän väliin, että yleensä saa vähän hengähtää, mutta se ei tällä kertaa kulunut Robeconin pyheisiin, että oltaisiin yleisöllä laittu hengähdysaikaa tämän jälkeen, mutta eikä siinä hitto vie erittäin toivova matsi. Herääksikö vielä lisäkommenttia vai peukaloa? Niin, no aivan mainio matsi. Tosiaan, jos tämä nyt oli toistaiseksi Sanin viimeinen matsi toistaiseksi painieläköitymisestä aina painieläköitymiseen, niin aika perkeleen peräyttävällä tavalla lähti kyllä sitten. Mm. Että siinä jälkikäteen kyllä mietti, että mestaruuksia nyt ei tainnut Sanille tulla. Nordic-mestaruutta taisi pitää jonkun aikaa itse asiassa. Joo. Oliko korona-aikana, se on niin hämärää aikaa muutenkin. Frank Anderson niin, Nordic Valhalla Joo. Oli Kyllä. Mutta hemmetin hyvän uran kyllä noin niin kuin muuten veti. Että itse on debyytistä asti päässyt seuraamaan, niin hyvin uudistanut hahmoa, ja tämä nyt ehkä viimeinen vuosi pari ollut ehkä vähän hakoteilla hahmo, mutta sekin alkoi nyt pikkuhiljaa löytymään, niin harmi homma sikäli. Kyllä. Mahtuu kuitenkin musta akkokuviot sun muut tähän, niin Kyllä. Paljon ollut kaikessa mukana. Legendaarinen debyytti tietysti Seahulk Bowling Hallissa, Merihaan palloiluhallissa. Kyllä. Yhdessä Pekon kanssa joukkueena. Niin, Siinä on aika päräyttävä debyyttijoukkue noin niin kuin ylipäänsä. Kyllä. Samassa showssa oli sitten Reimin ja Sepin ja Keken debyytit myös, muistaakseni lisäksi. Tämän, 2018 vai 2017 koulutusryhmä. Aika kuluu nopsaan. Hyi helvetti. Joo, mutta me ollaan vanhoja. Niin ollaan. Aivan liian vanhoja. Meidän pitäisi rekrytä tänne äänialueelle jotain kuuleja nuoria ukkoja puhumaan, että miten hip, cool ja skipidi nämä tapahtumat on tai jotain. Kuten kuuluu, niin minä en ole nuorisokulttuurin tai nuorisokielen myöskään sen alan asiantuntija. Ne vois osaa tehdä sinne TikTokkiin sisältöä. Ei hittavia. Niin, minkä takia me äänitetään tunnin mittaisia podcasteja, kun saman sisällön voi katsoa 5 sekuntissa TikTokissa. Mutta todella harmi, jos Sanin uran toistaiseksi tässä aikamoisella paukulla silleen lähti, että hyvässä ottelussa sentään, niin komean matsikatalogi jättää kyllä myös jälkeensä, että taisi sinne ainakin yksi ellei kaksikin Ludwig-voittajaa vuoden ottelusta loppujen lopuksi irrota Saninkin palkintokaappiin, mutta joo, katsellaan. See you, Space Cowboy, joskus myöhemmin sitten taas painieläkkeitä, mutta toivottavasti ei jäänyt pysyviä nopan kuvia selkämykseen. Toivottavasti leka löytyy vielä joskus. Toivomme näin. Mutta tälle ottelulle peukalo. No, vähemmän yllättäen peukalo ylöspäin. Illan paras ottelu. Samat sanat. Illan ottelu, peukalo ylöspäin. Melkoista mähinää.
Sitten ei saatu väliaikaa, vaan sen sijaan eliminaatio-ottelu, 5-henkinen semmoinen, jossa mukana mäiskeessä TT Suosalo, Akmeeli, Viktor Tykki, Jessica Love sekä Stella. Mitäs jäi tästä käteen? Tämä oli kanssa, mä tykkäsin tästä kovasti. Nämä on ihan hyviä tämmöiset, niin saa sitten rosteria esiteltyä, kun on monta tyyppiä samaan aikaan kehässä. Ja kaikki veti roolinsa omaan makuun tosi mallikkaasti. Siinä alkuun nähtiin vähän tällaista tiimiytymistä niin sanotusti. Ja vahvaa face-heel-jakoa vetivät keskenään siellä. Ja siitä alkoi sitten pakka luonnollisesti hajoamaan. Omia suosikkispotteja oli tämä, voisiko sanoa, heimodaivi Tykiltä. Heimo on kunnostautunut näissä ennenkin, että kaikki muut hyppää ulos kehästä ja sitten tykki kysyy siinä vähän yleisöltä, että pitääkö muunkin ja lähtee ottaa vauhtia ja liinat kiinni siinä sitten just ennen köyttä ja varovasti köysien läpi ja sitten kyynärpäätä kuuppaan siitä sulavalla pikkuhypyllä reunalta lattialle. Kyllä. Klassikko kamaa tulee iskemään kuin crack beep, kun Tykki sitten joskus yllättää ja iskee sitä Flossbury Flobin suoraan vauhdista kehän ulkopuolelle, että sitä hetkeä odotellessa. Mutta munkin mielestä ihan toimiva eliminaatio-ottelu, että tämä olisi ollut ehkä semmoinen, millä mä olisin ehdottomasti myöntänyt vähän enemmän aikaa, että kyllä se nyt silleen flown puolesta toimii, että painija X saa hetken loistaa, sitten heti pihalle, painija Y saa hetken loistaa, heti pihalle tahti, että pysy niin kuin jatkuva energia ja ukot ja akat liikkeessä, niin ei siinä sen puoleen, mutta mielelläni olisin muutaman minuutin pidempäänkin kattonut, että vähän jäi lopputaistelu Stellan ja Jessica Loven välillä, niin mielellään olisi sille antanut myös lisää aikaa, mutta mielelläni toki Suosaloa ja Akmeelia, toki Tykkiäkin enemmänkin siinä taistossa nähnyt, että Akmeeli erityisesti heitti yhden oikein näppärän heiton juntan tapaisen Stellalle siinä, kun repäisi hänet kulmauksesta ja samalla momentumin swingauksella sitten backsuplexilla siitä iski kanveen siinä, oli oikean komean näköinen. Ja no, nautintoa hieman laimensi se, että kun ottelu oli päättynyt, niin vieruskaveri kumartui mun puolelle ja kysyi, että Semi, nämä tyypit eliminoitiin tismalleen samassa järjestyksessä, kun ne tuli kehään. No mä sanoin, totta. Näin helppoa se on niin ohjeistaminen, että menette sinne järjestyksessä ja tuutte samassa järjestyksessä ulos sieltä. Niin eipä tule sekaannuksia, mutta noin muuten niin kuin oikein kivasti toteutettu eliminaatio-ottelu tähän väliin. Mutta heräsikö muuta sanottavaa vai mennäänkö peukkuihin? Mennään peukkuihin. Anna tälle sellaisen pelipeukun. Ei tää huono olla, mutta ei tää nyt päräyttänytkään ihan julmetummoisesti. Mulla lipsahtaa yläpeukalon puolelle kumminkin, että sen verran kumminkin tässä viihdyin. Ja olisin mielelläni katsellut tätä lisääkin. Seuraavaksi sitten ainoa illan otteluista, jota oli etukäteen mainostettu, eli Sisu 8 finaali osa 2, Electric Boogaloo, nimittäin tupla-eliminaatioturnauksen lopullinen loppuottelu oli vihdoin kyseessä Dammisen Toni vastaan Heimo Ukon selkä. Omegassa osa 1 oli tosiaan päättynyt Tammisen voittoon, joten nyt turnauskohtaamiset olivat tasan 1-1. Kaksikon välillä nimittäin Ukon selkä oli tuolloin viime syksynä voittanut Tammisen heti turnauksen avausottelussa. Joten nyt oli aika sitten tasoittaa tilit ja ratkaista, kuka on Suomen sisukkaan painija tänä turnausvuonna. Suureksi pettymyksekseni
Ukonselän musiikki oli vaihtunut Trollhammerenista johonkin aivan muuksi, mutta no, kai tämä hiilihahmo tuottaa tämmöistä, että vaihdetaan ikivihreät kappaleet joksikin muuksi. Sama toki pätee Tammiseen aivan toiseen suuntaan, nimittäin mieluummin kuuntelisin Bad Boysia kuin mikä tämä kappale nyt tällä hetkellä onkaan, mutta anywho, mitä jäi käteen Sisukasi finaalista? Joo, eikö tämä Heimon tunnari ole se, mitä se käytti edellisellä Heelrunillaan kanssa? Hyvin mahdollista. Ihan luonnollista. Trollhammaren on kuitenkin hyvin sellainen mukana taputettava biisi, niin vaihtaa vähän tällaiseen rauhallisempaa ja synkempää, niin ei tos sitten hinkuja hurrata niin sanotusti. Ja ihan kuin olisin joskus kuullut tai lukenut jostain tai jotain, että tämä Tammisen biisi olisi joku Raamanlukon joku maalilaulu, että sekin tulee sitten sitä kautta. Sekin vielä. Joo, että sikäli ihan loogiset selitykset molemmille, no. Mutta joo, kyllä se Bad Boys parempi kyllä on omastakin mielestä. Mutta matsi oli ihan ok, mutta jäi kesken. Siinä ilmeisesti Heimon polvi otti aika pahaa osumaa, kun Tamminen kehänkulmasta loikkasi ja kattelin YouTubesta. Löytyy tosiaan tapahtuma tallenteena, kun tämä live striimattiin Ropeconin YouTube-kanavalle, niin sieltä on kyllä aika selkeästi nähtävissä se kohta, missä tämä käy, että siinä Heimo näyttäisi, vähän liian aikaisin lähtee niin kuin, kallistumaan taaksepäin siinä ottaa Tammista vastaan ja Tamminenkin ehkä vähän liian vajaaksi ja hänellä se hyppy, niin tällaisella kombinaatiolla sitten laskeutuu suoraan siihen polven päälle ja taipuuko sitten vähän niin kuin väärään suuntaan. Toivotaan, ettei nyt mitään isompaa ole ja ei nyt olisi ainakaan Heimolla ura tässä. Ikä toki alkaa olla, mutta mistäpä näitä tietää. Niin, se Tammisenkin loikka näytti alkujaan siltä, että siellä tullaan suurin piirtein niskoille ja alas, että ei ihme, että jotain meni sitten vielä vikaan siinä, että heti tämän jälkeenhän Tamminen iski jotakuinkin Rauman lukkoa muistuttavan lukon kiinni ja Heimo siihen nopeasti taputtikin, että tosiaan ei silleen ottelun rakenteellisesti tuli aivan puskista, että mä en itse omasta lokaatiostani nähnyt, että kuinka pahasti se Tamminen siihen Heimon polven päälle laskeutui, niin tuli itselle ihan aivan puskasta, mitä helvettiä, joko tämä loppui tämä ottelu jo tähän, niin mutta sitten kun kuulin jälkeenpäin ja kurkkasin myöskin tuossa streamin puolelta, että ihan ymmärrettävästi pistettiin sitten, mentiin suoraan lopetukseen siitä Tamminen Sisukasi voittajaksi näin onnistui nousemaan, mutta vaikka ottelu toki ikävästi päättyikin, niin on silti tölvästävä vielä vähän lisää, nimittäin ei tämä ennen tätä aikaista lopetustakaan ollut mitenkään hirveän erikoinen ottelu, että musta tuntuu, että Heimon pitäisi olla melkein Ropekon ikiface samalla tavalla kuin Jessica Laulun Bride ikiface, niin sen verran Ropeconin muotoinen ukko niin kuin hahmoltaan ja noin muuten, niin tuntuu kaikki vibat vaan ihan väärältä tässä ottelussa. Ja niin kuten ne aikaisemminkin mainittua, niin Tamminen ei mitenkään kaikista energisin tai mukaansa vetävin babyface ainakaan vielä ole tässä runillaan ollut, niin jätti vähän kädenlämpöiseksi tämä ottelu myös ihan kokonaisuutena tai puolikkaana, kuinka pitkään tämä nyt olikaan vielä jatkuvassa. Ja yksi ummikkokavereistani myös sanoi, että noin muuten niin kuin yleisesti hyvää palautetta, mutta tässä ihan suoraan sanoi, että tämä Tamminen oli kyllä erittäin kuiva kaveri. Joo, mutta kyllähän tässä nyt aika vahvasti oli nähtävissä se, että tämä oli niinku se lopputulos, mikä pitikin olla, että en nähnyt Heimoa tätä voittamassa, että varmaan ihan oikea voittaja sikäli saadaan tälle FaceTimeiselle momentumia ja vähän ehkä Itä-Aloin haistelee tässä nyt just sitä, että nähtäisiköhän ehkä aika pikainenkin mestaruuden vaihos
viimeistään ehkä routapisteessä Karhulalta, että eiköhän toi no Septimus siellä on varmaan seuraavaksi potentiaalisen niin mestaruuden kantaja, niin voitaisiin siitä ja olisiko Tamminen sit siitä haastamaan jollain aikavälillä. Toki tässä nyt on ei nyt ihan mieletön track recordi viime vuosilta ole tuosta sisukasivoittajien niin monsteripussista. Siellä on ainakin Reimi on voittanut sen ja se ei johtanut oikein mihinkään. Ja no, Vauhkonen toki enemmän sitten joukkuekuvioissa ollut mukana ja Vincenzo Asko-pokaaliin. Mutta ei sekään sitten. Että niin, katsotaan. Tällainen skenaario itsellä tuli mieleen, että voisi olla tämä looginen kulkusuunta tästä sitten seuraavaksi. Sikälihän Tammisella on paketti niin kuin kunnossa, niin kuin, että osaa painia ja tälleen, että kunhan toi face-hahmo tuosta loksahtaa kohdalle, Tamminen on niin tavallaan, mitenhän se nyt pitäisi sanoa, syntyjään hiili on väärin sanottu, mutta ikihiili, että kyllä tämä niin kuin totuttelu vaatii. Joku kulma se hahmo vaatisi muuta kuin siitä, että kiva olla täällä ja teidän urheilujoukkue ei haise tyyppisestä. Joo. Tykkään Rauman Lukosta, mutta en niin paljon, että olisin ylimielinen sen suhteen. Joo. Joo, ei oikein lisättävää. Että kyllä mäkin näen, että Tamminen toivon mukaan jotain järkevää nyt sitten uuden kauden aikana sitten onnistuu feissinä tekemään, ei nyt tuo päämestaruudesta välihaastajuus ole ainakaan mikään poissuljettu ajatus. En sieluni silmin ainakaan näe sitä, että oltaisiin semmoista rakettia ahtamassa peräsauksiin, että ensi vuoden Omegassa olisi Septimus vastaan Tamminen päämestaruudesta tason. Joo, ei missään nimessä, siis nimenomaan välihaastaa. En tarkoittanut, että missään nimessä niinku välttämättä siis vielä ainakaan mestaria. Että kyllä Tammisesta potentiaalisesti semmoinen ehkä joskus saadaan, mutta ei vielä ainakaan omasta mielestä. Jep. Siirrytäänkö tämän ottelun peukaloihin? Joo. Tämäkin menee varmaan välipeukun puolelle. Tässä oli hyviä juttuja. Oli myös huonoja juttuja ja sitten just tämä loppu vähän kesken. Ja mä en ihan hirveästi välittänyt tästä turnausrakenteesta sikäli, että tässä oli tämä niinku kakkosfinaali niin sanotusti, mutta se menee miten se menee. Ylipäänsä voisi itse asiassa niinku tuosta sisukasiturnauksesta sanoa, että oli kyllä potentiaalia oli, mutta meni kyllä niinku hyvin vahvasti kaiken maailman sekoilun puolelle ja niinku liikaa kaikkien oheistohinaa. Täällä oli tämä myrkytyskuvio, joka vietiin loppuun tosi kädenlämpöisenä ja se vei aika paljon fokusta niin kuin siltä itse turnaukselta. Toki sitten myös ikävä Ken Kallion loukkaantuminen, mikä varmasti putkisti suunnitelmia. Mutta mieluummin näki siitä ainakin tämmöisen silleen, että teillä on tässä 8 kovaa painia, niin puhas turnaus niiden välillä ja siinä voi sitten ohessa niitä kuvioita rakennella, mutta nekään ei saisi niinku liian isoja olla sitten ne kuviot. Että ne veisi just siltä itse turnaukselta fokusta. Ja jos siellä nyt joku buukkaa ja jostain syystä kuuntelee ja ottaa ideoita vastaan, niin mun mielestä tämän pitäisi olla niinku jonkun sortin oikeasti mestaruus tämän sisukasihomman. Minkä tyyppinen, niin se on sitten vähän niin ja näin. Saisiko siitä sitten vuoden lopussa mestaruusmatsin, jos sitä pitää edelleen hallussaan vai päämestaruudesta tai vastaavaa vai mikä tämä olisi, mutta jotain tämän tyyppistä. Joo. Koska nyt kun se on vaan turnaus, mistä saa pokaalia, ei ole mitään takeita mistään niin kuin jatkosta, niin siinä vähän se potentiaali kärsii. Niin,
onhan se nyt silleen, toki turnaus on aina saavutus sinänsä, mutta se aina vähän vaikuttaa, että usein sitten voittajalla ei aina ole sitten ihan sitä selkeää suuntaa, että mikä siitä on sitten eteenpäin. Että nyt, oliko nyt tätä edellinen voittaja, oli Reimia Streed, eli lopullinen voittaja Streed, niin... Ei me unohin vielä tonkin koko homman välistä. Niin joo, tavallaan käynnisti Streedin heel-turni, mutta ei se nyt silleen mitään niin kuin kayfabeillisesti niin kuin tehnyt muuta kuin vähän kanniskeli pokaalia ympäriinsä, että se ei sitten poikinut varsinaisesti mitään hänelle eikä Reimille muuta kuin sitä välirikkoa, mutta sekin on joillekin varmaan tarpeeksi, mutta no. Mitä tämän vuoden Sisukasi-turnaukseen tulee niin kokonaisuutena, niin joo, vähän rikkonaiseksi, no, mun on vähän paha sanoa, koska multa jäi kohtuullisen paljon tapahtumia välistä nyt menneenä kautena, niin tosiaan koko turnausta missään nimessä myös nähnyt, mutta Kallion loukkaantuminen varmasti jollain tavalla sekoitti pakkaa niin kokonaisuuden tasolla, mutta ajatuksen tasolla myös ihan kiva, että FCF on nyt kokeillut erilaisia asioita tämän Sisukasi-turnauksen formaatin kanssa, nyt tämän Double Elimination ja sitä edellä sitä joukkuekuvion kanssa. Tämä loukkasi mua huomattavasti vähemmän tämä tupla-eliminaatioturnaus kuin joukkueturnauksen LOL Mao. Meillä on vielä viimeinen Sisu 8 finaali oikeasti tämän jälkeen juttu, mutta toivoisin ehkä kans, että palattaisiin siihen normaaliin, tai siis tavalliseen knockout-formaattiin. Ehkä yritetään laajentaa 16 henkilöön, en tiedä, kun noita tapahtumia kumminkin tuppaa olemaan, ja kumminkin se aika-akseli on sinne syksystä kevääseen asti, niin voisi ihan kerätäkin hoitaa tämän. En lähtisi muuttamaan turnauksen nimeä Sisu 16 tässä tapauksessa kuitenkaan. Ja olisi myös ihan, jos halutaan formaateilla leikkiä, niin olisi ehkä ihan mielenkiintoista kokeilla round robin formaattia, eli tämmöistä lohkotyylistä G1 Climax-henkistä, että X määrä painijoita yhteen lohkoon, loput toiseen, kaikki painii kerran toisiaan vastaan, lohkovoittajat kohtaa sitten Sisu 8 loppuottelussa, mutta minulla ei toisaalta ole välttämättä luottamusta siihen, etteikö tämä johtaisi siihen, että molemmissa lohkoissa on jollain tavalla 3 hengen tasapeli ja sitten loppuottelu onkin 6 hengen scramble-ottelu tai vastaavaa, mutta en tiedä. Kiva, että on lähdetty kokeilemaan, mutta jos voi, ehkä on muutaman välivuoden jälkeen on ehkä hyvä palata sitten alkulähteille Sisukasin kanssa myöskin. Mutta annoinko mä tälle ottelulle peukkua? En tainnut. Sä et ole varmaan antanut. Tamminen vastaan Ukon selkä, valitettavasti mulla menee peukalo alaspäin, että lopetus luonnollisesti harmillinen, ei koskaan halua, että painija oikeasti loukkaantuu siinä, mutta ei tämä itse painillinen anti ennenkään sitä hetkeä erityisesti minua onnistunut sytyttämään. Sitten oli jälleen enää illan pääottelu, jo aikaisemmin tuulesta temmattu triosottelu, kuten kaikkiin tapahtumaperinteisiin kuuluu, niin tälläkään tapahtumalla ei ollut pääottelua ennen kuin Kingo Karhulasen lennosta onnistui buukkaamaan elikkäs Superfaceit Karhula, Luupää sekä Ruusendaal vastaan Räinäryhmä, Valjoryhmä, parasta A-ryhmää, Romppainen, Vincenzo sekä sitten Cobra Kovanen. Mitäs se tästä käteen? Tää oli aika basic tämmönen niinku, just niin kuin puhuit, niin Superfaceit vastaan Superheelit joukkueottelu. Ei itse tai nyt ei sykähdyttänyt oikein millään tavalla. Toki tämä menee taas siihen kategoriaan, että saadaan paljon naamoja ison yleisön eteen. Siinä varmasti onnistui niin kuin tehtävässään, mutta tällaista hikistä paininörttiä tämä nyt ei ihan hirveästi lämmittänyt, että olisin mielelläni nähnyt mestaruusottelun jommastakummasta mestaruudesta oikeasti tässä
mieluummin. Toki paras olisi, jos molempia olisi puolustettu tässä tapahtumassa. Nyt ne oli molemmat haudattuna sitten tähän hässäkkään. Joo, vaikka main event Raivo Romppainen kierrolla tavalla viihdyttääkin, niin tämä oli aika tämmöinen by the books, by the numbers, tämmöinen house show pääottelu, jos tätä semmoiseksi voi kutsua, että aika perustavanlainen joukkue triosottelu, että luupää eristetään hiilien toimesta, kunnes saadaan hot tagia sitten sekoillaan hieman tuonne loppuun, niin anteeksi, piti aivastaa. Niin, sekoilua loppuun, eikä se niinku ihan hirveästi no, se oli perustoimivaa, yleisö antoi hyvin reaktiota, mutta ei sitten muokaan ihan hirveästi loppujen lopuksi onnistunut säväyttämään, etenkin koska lopetuksen piti luonnollisesti olla täyttä sekoilua, tai no ei, pahempaakin sekoilua on nähty, mutta kuten siinä vieruskaverille totesin, sen jälkeen, kun on nähnyt tuomari Jarin vetävän nämä 15 minuutin nokoset isojen otteluiden päätteeksi noin 15 kertaa aikaisemminkin, niin se ei enää silleen samalla tavalla pääse sykäyttämään. Se vaan lähinnä vituttaa ja odottaa, että milloinkohan se nyt sitten sattuukaan heräämään juuri oikealla hetkellä laskemaan hiilien selätystä. Tällä kertaa saatiin sentään semmoinen muutos, että jumalauta toinen tuomari Riku saapui kehään laskemaan Bayfaceen selätystä, onnistui laskemaan 3 ja sitten Vincenzo repäisi hänet ulos kehästä, jolloin tätä ei luonnollisestikaan laskettu, koska tuomari Riku ei ehtinyt kertoa kellonsoittajalle, että soita kelloa, tämä ottelu on tässä. Joten sitten seuraavasta hiilien petkuketkutuksesta, mestaruusvuonna Roosendalia päähän iskemisestä, niin rähinäryhmä tästä nappasi voiton. Mutta koska tapahtuman teema, Ropegonin teema oli unet eikä painajaiset, niin Bayfaceit saavat hiittinsä takaisin pieksämällä hiilit ottelun jälkeen ja iskemällä Vincenzon kanveesiin vielä voimapommilla, koska näin kaikki hyvät ukot tekevät. Oliko tähän lisättävää? Joo. Moneskohan tapahtuma tämä oli putkeen, kun nähdään ylipäänsä ref-pumppi? Siihen voi varmaan vastata, että kyllä. Alkaa olla kyllä niin julmetun väsynyt spotti, että siitä voisi vähän pitää taukoa. Ja varsinkin näissä Jarin ref-pumpeissa on vähän se ongelma, että se ei oikein myy niitä. Se on just tämä, että otetaan pumppia, kuollaan pois ja sitten tulee tämä tällainen ultimaattinen sekunnin henkiin herääminen. Että sitä ei niinku edes myydä yhtään sitä tavallaan heräilyä siitä, niin se ärsyttää minua suuresti. Joo, ja tässä nyt vielä, oliko nyt Cobra, joka tulee ensimmäisenä vähän heristämään, että herää siitä ja tulee laskemaan 1, 2, kick out. Sitten Cobra alkaa hakkaamaan tuomari Jarin naamaa mattoon, niin tästä luonnollisesti aiheutuu seuraavat nokoset sekä tarpeeksi kova aivotärähdys, että Jari ei enää seuraavan kerran, kun Cobra Kovanen hänet heristelee hereille, niin hän ei ensimmäisenä pyydä soittamaan kelloa. Diskaus, hyökkäsit 5 minuuttia sitten mun kimppuun, by the way, vaan laskee kiltisti tämän selätykseen sitten siihen perään. Ja koska tuomarin päätös on lopullinen, niin varilta ei edes kysytä. Minä olen vaan niin väsynyt tähän kaikkeen. Joo, se on vähän kaikella rakkaudella, mutta FCF:n buukkaus on ollut kyllä jonkun aikaa niin kuin tuntunut siltä, että keksitään joku hyvä juttu, esimerkiksi nyt se ref-pumppi, ja sitten sitä lypsetään niin kauan, että se vaan vituttaa. Mun on pakko olla nihkeä tähän väliin. Ref-bumppi ei ole minun mielestäni edes alkujaan hyvä idea, mutta
Se on tehokeino, joka harvoin käytettynä voi toimia. Kyllä, nimenomaan harvoin käytettynä. Kun se on toiminut jossain vaiheessa, ja nyt se toimii sitten joka saatanan kerta. Ei toimi. Se on semmoinen buukkauksellinen apupyörä, mitä käytetään, että hei, nyt meillä on tämä hiili, minkä pitää voittaa hiilillä tavalla. Mutta kun tuomari ei voi nähdä, niin tuomarin pitää nukkua. Niin tuomaria pitää hieman tönäistä. Se olisi paljon päräyttävämpää, kun se tapahtuisi välillä, eikä joka saatanan tapahtumassa. Mutta nämä on näitä. Tässä ulistaan ja tämäkin lammas on ostanut lipuja seuraavaan VSL:ään. Että eipä tällä nyt oikeasti itsellekään sitten niin paljon vaikutusta ole, että sitä jollain tavalla alkaisi nurisemaan ja boikotoimaan puukkausta sen enempää. Kyllähän tämmöistä klassista smarkkiutta kyllä tavallaan on, että nurista on aivan helvetistä, mutta silti on rahat jo poltettu menemään seuraavaan tapahtumaan. Näinhän se on. Mennäänkö peukaloihin ennen kuin päästään nurisemaan vielä lisää? Aletaan nurisemaan vielä lisää. Kyllä tälle peukku alaspäin menee vitutti sen verran paljon jälleen toi ref-pumppi. Joo. Ihan perusmenevää painia, mutta lopetus oli taas semmoista sekoilua, että ei edes puhtain papereen tai ilman alapeukkuakaan tällä kertaa selviä, että ei näin. Omegassakin taisin antaa 2 viimeiselle ottelulle peukaloa alaspäin, että ihan huolestuttavaksi trendiksihän tässä ollaan muotoutumassa, että toivottavasti syksyllä ei tarvitse samanlaista heilutella, mutta semmoinen oli FCF Robecon Show vuosimallia 2026. Minkälaiset kokonaisfiilikset jäi? No, kokonaisuudessa oli äärimmäisen kiva päästä katsoa painia pitkästä aikaa, kun tosiaan jäänyt nämä kaikki kesän hässäkät väliin, että kyllä tässä vähän sellainen painikärpäinen pään ympärille ja pyöriskeli aika pahasti. Että seuraavaksi varmaan itse joudan paikalle siihen ekan VSL:ään, joka oli elokuun lopussa. Katsotaan sitten, mitä uusi kausi tuo tullessaan. Oliko se jo elokuun lopussa? Eikö se ollut elokuun lopussa? Hetkinen. Mä voin nopeasti tuosta tarkistaa. Apua. Voi hyvin ollakin, mutta mä olin jo mentaalisesti miettinyt, että se on varmaan joskus syyskuussa sitten se kauden aloitus. Ei, 26. syyskuuta olit ihan oikeassa. No niin. Kyllä, vaikka tämä on ollut vähän Old Men Yelling at Cloud-episodi, tämä jälkipyykkinarua, niin kyllä jonkinlainen osuva muistijälki oli silti olemassa. Kyllä. Robecon Show kokonaisuutena niin ihan kiva, niin oli ummikko-kavereiden mukava kanssa siinä kuunnella heidän reaktioitaan kanssa, että miten kaikki iski tässä showssa, niin se toi sitä omaa tenhoaan tähän tapahtumaan, vaikka jotenkin loppupuoli sitten vähän hajosi kasaan loukkaantumisista ja perisyntien vuoksi, niin eipä siinä, toivon mukaan. Syksyllä sitten uutta energiaa ja uudet kuviot sitten käyntiin, niin tässä ei ihan hirveästi loppujen lopuksi ollut tälleen kuviollisesti taas purettavaa, että ellei tässä nyt sitten rähinäryhmä lähde vaatimaan päämestaruusottelua, kun onnistuivat Karhulan tässä ottelussa voittamaan, vaikka eivät toki selättämään. Raivo Romppaan, päämestaruus push. Täältä se tullaan. Double champion. Yes. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätellään tätä jälkipyykkinarua. Seuraavan kerran ääniaalloilla, uskallan tässä vaiheessa luvata, että Dragon Gate Copper World, kyllä vain, vuoden vähiten kuunnellun jälkipyykkinnaru saapuu linjoille seuraavaksi, kunhan päästään se tuossa nauhoittelemaan, mutta sen jälkeen on sitten luvassa varmaan yhtä sun toistakin kesällä, tai vielä,
kesää on vielä jäljellä, mutta ehkä humpuukia vielä ennen syksyä nauhoitellaan. FCFn pariin palaillaan sitten, kun kausi starttailee. Varmaan jotain muutakin. AEV:llä on jotain tapahtumaa, mitä en ole ehtinyt katsomaan vielä. Sekä Tampereelle saapuu Tundra Showpaini tapahtuma, josta ehkä pitää jotain myös yrittää äänitellä. Mutta kyllä, itsellä on vähän epävarmaa paikalle pääseminen sinne, mutta yritän tehdä kaikkeni, että se onnistuu. Kyllä, minulle Ropeconissa uhkailtiin, että tule paikan päälle tai muuten, niin en tiedä, että pystyykö kieltäytymään tästä kutsusta, etten sitten nuku tulevia öitäni kalojen kanssa, mutta katsotaan, nauhoitellaanko seuraavia jälkipyykkinaroja akvaarion pohjalta vai ei, se selviää tulevaisuudessa, mutta ennen kuin hyvästelen kuuntelijat, niin Eetu, onko sopivaa loppukaneettia tähän väliin? Se paini on edelleen ihan kiva. Näin on. Kiitoksia, anteeksi Ioni MDK sekä tietysti ensi kertaan.